Everyone else does. Gummies it. Everyone else does. No niin, let's go. Vermi on siellä jo menossa. Täytyy häkää. Onko vauhti päällä, mutta mä oon nopeampi. Arrrr, enpä se oo. Tommonen läskikasa. Äijä varppas aika hyvin kyllä, täytyy myöntää. Mulla on access. Access denied. Hirvenä rahaa. Mutta ei oo spanoksia. Tämmösiä pelejä pitäisi olla enemmän. Tuleekohan Borderlands 2? Sarjakuvapelejä vai? Ei, mutta meillä on niinku tämmösiä FPS-roolipelejä, missä on monin peli. No niin. Mainitsen muuta kuin tämä. Sitä tämmönen hieno... Tai, no en mä tee Left 4 Dead. Grafiikka. Sarjakuvamani. Niin. Mennään nyt hakemaan. Tää tää lifei muuten. Hei, Vermi. Okei. Okay. Missä? Siinä. Nyt tämä on suojite. Pyörikö muuten hyvin parha? Hyvin vai hyvin huonosti? Mulla pyörii 17 FPS:llä. Oho! No alenna vähän grafiikkoja, niin se menee vähän paremmin. Mitä suotta? Hyvin tää pyörii. Niin joo, eihän siinä mitään väliä. Mennä taas mikä olisi. Ei, kaikki on sama. Mikä mun pitäis ostaa tällä? Sun pitää ostaa vaan yksi tota niin, shieldi. Se on siinä heti se se luettelo siinä. Ne on kaikki samoja shieldejä, tosta minkä vaan niistä. Okay. Tulee automaattisesti käyttöön. Kyllä kyllä. Ja sitten nää shieldejä on se, että ne... Sit kun sen on mennyt kerran nollaa, niin ne automaattisesti menee myös takaisin tohon huippuunsa. Helping Dr. Zed with his nine toes problem is a good news. Me hyviksi vaan pahiksi, sama. Sitten meidän pitää mennä tonne. Toppaamaan pari bändiä. Kyllä. Olisiko se tuota saatu mulle tehtävän tuolta? Vähän sama. Eikö pitääkö mennä TK-bahalle? Oh. Ei vielä. Aijaa. Bandits. Se TK on paha kyl, meikäläisen idoli. Mun isä. Semmonen näkymätön. Eiku sokea äijä. Se on, onko se jalkapuoli? Oliko siellä tekokäsikin? Ei ollu mun mielestä. Se on vaan sokea ja jalaton. Puoli mitä jalaton. Nää tämmöset panokset on? Venttää mä tuun sekkaan. No joo, sniper rifle. Ok. Käydäs tuo vähän... Tota niin, rähiköimässä. Mä missä on sniperipakku? Täällä. Minkä takia haalikos on tähtäin? Mä en tajuu. Jotta, Miks mä näen? No sulla on sniperi, sä pystyt mennä kaikista helpoiten. Snaippaat vaan kaukaa, niin se on siinä. Meitsi mitä sä oot tämmönen niinku etulinen mies. Arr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 r
Mä kohtaan jo taas maassa. Enkä ole. Au! Ui, sä saat, miten ryhmäin. No, ihan, mis mä? Sitten otetaan kaikki aseet täältä ja kaikki, niin hyvin menee. Täällä on haulikopaukkuja. Täällä on vaan törkeesti haulikon paukkuja.
tuolla pistoilla, niin meikäläinen ottaa sen muhaa. Vittu, mä putosin jo jonnekin alas. Joo, sä pääsit ylös, kun sä menet sitä toi sieltä just hyvä. Kela kenää aset täältä. Tuo vähän life and die. Oliks tässä aset oli jo? Tästä saa haulikon. Joku saa ton pistoolin, meikäläinen tarttis sillä. No, mine. Ota hei tota niin, tää. Paranoe, tässä on... Pistoli, ota tää. Tää näin. Over here, boy. Ota se. Sä voit myydä sen sitten, jos et sulle ei käyttöä sille. Oho. Haluuks kukkaa pistoli, jossa on 11 damage? No mä voin ottaa selle joka muu. Okei. Eiku joo, älä vielä. Eikö, mennään nyt vaan sinne. Ottaa se tehtävän alku. Tässä on sulle haulikon pateja. Joo, mulla on täynnä. Huomasin just niin. Tässä on 74 mahtoa. Joo, let's go. No niin, jälkeen päästään PK-päälle. Se on kovis äijä. Hyvä, kun nää pystyy sprinttaa miten vaan, miten kauan vaan. No, mä oon sua nopeempi. Mä käytän varttimisvoimaa. Kunhan se tulee. Noin! Varppasi vaan mut ihan väärään paikkaan. What do you need? Noin. Yes. Sit mentiin. Se on noin nopeeta se käynti. GKPH. Paha. Käydään tuolla TK pahalla. Baha. Baha mies. Kyllä. Aika ironista silleen, kun äijä vaan sanoi, että olispa nähnyt katseesi, kun äijä muuten tyyppi on niinku sokee. Joku ampuu. Kiva panti. Ja tällä lelu snaipilla ei osu mihinkään. Elu pyssy pelkä. Joo, mennään vaan eteenpäin.